aikaa noin vartin verran yhteiselle keskustelulle, kysymyksille äskeisistä ja kommenteille, joten olkaa hyvät. Ehkä jos haluaisiko naiset tulla tänne melkein eteen, niin tiedetään, keneltä kysytään. Joo, kiitoksia. Joo, hei, mä oon Annika Lillrank Helsingin yliopistosta. Mä olisin kysynyt tästä sun viimeisestä kommentista, että korkea-asteen koulutetuista vain 67% on koulutustaan vastaavissa tehtävissä, niin mitä tulkintoja sulla on siihen, että miksi tämä luku on näin alhainen? Joo, hyvä kysymys. Se on tietysti se, että mitä meidän tilastot kertoo, että mitä me sieltä saadaan irti. Niin siellä varmasti niin kuin monenlaisia tekijöitä. Yksi on, mitä me nähdään, on se tutkinnon suoritusmaa, että se on semmoinen, mikä selittää. No sitten on tietysti niin kuin kaikenlaista niin kuin taustamaa. Me voidaan nähdä tämmöisiä, mutta ne ei nyt välttämättä ole ehkä semmoisia tekijöitä, mitkä olisi jotenkin niin kuin oikeutettuja. Kielitaito on yksi semmoinen, mitä me katsottiin. Meillä Jasmin Luukko, hän ei päässyt tänään paikalle, mutta hän on tätä nyt tutkinut. Niin se oli aika semmoinen niin kuin yllättävä juttu meille, että se ei selittänyt tätä asiaa. Et näin usein ehkä niin kuin ajateltaisiin, että se olisi se kielitaito. Mutta se on ehkä niin kuin korkea-asteen koulutetuilla, heillä on niin kuin tietynlainen se työmarkkinatilanne. Et siellä löytyy myös työmarkkinoita, jotka on englanniksi, ja sitten toisaalta niin kuin voi olla paljon niin kuin muitakin kriteereitä, mutta se kielitaito ei ollut yksi niistä. Tapio Halla, Tampereen kaupungin maahanmuuttajien psykiatrian poliklinikalta. Mulla on vähän semmoinen provokatiivinenkin kysymys tähän naisten työllistämisasiaan. Eli tuli mieleen tässä, kun oli tämmöinen pakolaisilta televisiossa, ja sinne oli saatu tämmöinen pakolaisperhe, kiintiöpakolaisperhe, joka oli vastikään tullut Suomeen, ja heiltä kyseltiin sitten kaikenlaista asiaa, että mitä heille on tapahtunut ja mitä he sitten haluaa. Ja muistan, kun sieltä rouvalta kysyttiin sitten, että mikä hänen toiveammattinsa olisi Suomessa, ja se rouva hymyili ja sanoi, että haluan kotirouvaksi. Ja ajattelin, että tämä oli niin väärä vastaus, että Suomessa ei saa vastata näin. Mutta monissa kulttuureissa niin kuin se äidille tai naisille se kotona oleminen ja kodin hoitaminen on niin kuin se kulttuurisesti niin kuin ensisijainen ja tärkeä tehtävä. Ja se on niin kuin monissa Keski-Euroopankin maissa ja Etelä-Euroopan maissa ja Pohjois-Amerikassakin sellaista, saati sitten jossakin Lähi-idän maissa esimerkiksi. Ja sitten tuntuu, että jotkut naiset meilläkin niin kuin ikään kuin kokee liikaakin stressiä siitä, että heidän pitäisi väkisin pyrkiä työmarkkinoille, vaikka he oikeastaan haluaisikaan sinne. Ja se voi jopa niin kuin sairastuttaa jotkut. Ja yksi ongelma on se, että meillä ei taas ole niin kuin mahdollista naisten olla kotona taloudellisesti, kun heidän miehillään ei yleensä ole varaa elättää perhettään, että pitäisi olla joku kunniallinen tapa sitten ansaita se toimeentulo. Että mitä te ajattelette tästä, että voisiko olla mahdollista, että, tai miten tämmöiseen asiaan pitäisi suhtautua, että ehkä kaikki ei haluakaan naisista työelämää, vaikka osa haluaa ja osa on tosi innoissaan niistä uusista mahdollisuuksista täällä, mutta ei välttämättä kaikki. Joo, siis ihan pointtia, eihän kaikista naisista kaikki haluaa työelämään ja eikä miehistäkään, vaan halutaan hoitaa lapsia kotona. Ja siis en niin kuin väheksy ollenkaan sitä, mutta se mikä tässä oikeasti huolettaa on niin kuin tämä sellaiset naiset, jotka haluaisi siis sinne työelämään ja joilla niin kuin nämä mahdollisuudet sitä kautta, että heillä ei ole sitä koulutusta eikä ehdi kertyä työkokemusta, ja sitten nämä pitkät vuodet niin kuin kotona lasten kanssa, niin ei niin kuin taatusti edesauta sitä tilannetta. Ja sitten taas, jos ajatellaan, miten tätä tilannetta, että mikä meilläkin on ollut muutama vuosikymmen sitten, että esimerkiksi naisilla on ollut hyvin vähän tämmöisillä kotirouvilla niin kuin mitään liikkumavaraa niin kuin oikeasti siitä päästä niin kuin esimerkiksi epätyydyttävästä tilanteesta eroon, kun heillä ei ole ollut mitään niin kuin taloudellista itsenäisyyttä, niin kyllä mä näen, että tavallaan se mahdollisuus siihen koulutukseen ja mahdollisuus niin kuin työn ja perheen yhdistämiseen on myöskin naisille semmoinen voimaannuttava tekijä. Se, että missä elämänvaiheessa niin kuin itse kukin sitten haluaa olla osallistua työelämään ja
milloin kokee sen niin kuin lastenhoidon tällaisen tärkeämmäksi, niin se on sitten tavallaan niin kuin jo ikään kuin eri asia, mutta et se, että se ei jäisi sitten kiinni tällaisista niin kuin kielitaidosta tai työkokemuksen puutteesta, niin se on mun mielestä semmoinen, mihin pitää pureutua, koska taatusti tässä on kulttuurisia tekijöitä takana, mutta et sitten kun me katsotaan näitä just pidempään Suomessa olleita naisia tai näitä toisen sukupolven, joita on aika vähän vielä, mutta toisen sukupolven työikäisiä nuoria naisia, niin heillä taas työllisyysasteet ei sitten juurikaan niinku eroa näistä suomalaistaustaisista naisista. Et ei ole niinku yksinkertaisia mustavalkoisia, että täytyy tehdä niin tai näin, mutta että pitäisi antaa niitä mahdollisuuksia kuitenkin vahvistaa niitä. Joo, mä oon Maina Seppälä, tulen Lappeenrannasta maahanmuuttajanaisille suunnatusta hankkeesta, toimin siellä projektikoordinaattorina. Ja tää on oikeastaan kommentti tähän edelliseen, että me on huomattu, että yksi konkreettinen toimenpide, mikä saa naiset osallistumaan esimerkiksi ihan yrittäjyysvalmennuksiin ja muihin, on se, että niissä on järjestetty lastenhoito. Ja se kertoo mun mielestä siitä, että sitä mielenkiintoa ja motivaatiota osallistua kyllä on, mutta koska hoivavastuu on niin kasautunut sinne niin kuin naisille, niin sitten ei ehkä myöskään ole sellaista resurssia miettiä, että millä tavalla tämän järjestäisi. Ja sitten vaikka se voi olla niin kuin houkutteleva vaihtoehto jotenkin se kotirouva-asia, niin se ei ehkä pidemmän päälle sitten olekaan, koska kielitaito rapistuu siellä kotona ja sitten ainakin Lappeenrannassa on sellaisiakin naisia olen kohdannut, jotka ovat olleet yli 10 vuotta Suomessa, mutta kielitaito on niiden kotokoulutuskurssien jälkeen jäänyt niin kuin jotenkin kehittymättä ja sitten se kynnys kasvaa myöhemmin osallistua, kun ei enää ole mitään näitä kurssituksia menossa, niin on paljon suurempi. Kiitos. Joo, Mikko Häkkinen, yliopettaja Karelian ammattikorkeakoulu. Tuossa ihan hetki joudun poissa olemaan, mutta olisin nyt halunnut kysyä, että kun tämä korkea-asteen koulutus on 60% on koulutusta vastaavassa työssä, niin oliko tässä taustatietona huomioitu se, että missä tämä korkea-asteen koulutus on suoritettu, että oliko, kun varmaan on sellaisia, jotka on Suomessa suorittanut tai master-tason esimerkiksi Suomessa, muun tason muualla, tai oliko tätä ollut mahdollista huomioida siinä? Mä voin vastata tähän suoraan. Siis siinä on sekä että, eli ihmiset, joilla on korkea-asteen koulutus joko Suomesta tai ulkomailta. Mutta se, mitä me havaitaan, että jos se on Suomessa, niin silloin se osuus on pienempi, mutta se ei todellakaan häviä mihinkään. Että se pikkusen laskee se luku siitä. No, mä olisin voinut esittää tähän väliin yhden kysymyksen, ehkä liittyy vähän tähän samaan tähän äitien tavallaan töihin saamiseen. Ja tämä niin kuin kysymys ehkä kumpuaa sillä tavalla psykologista minussa. Ja olisin halunnut kysyä sellaista siis, että kun joskus joissakin yhteyksissä on ollut ehkä silleen skidisti huolestuneena, kuunnellut tavallaan keskustelua tämän aihepiirin ympärillä, johon on sit liittynyt ikään kuin sen kaltaisia asianhaaroja tai pohdintoja, että olisiko sitten syytä esimerkiksi leikata jotain kotihoidon tukea tai jotain muuta ikään kuin pienemmäksi tai lyhyemmäksi ajaksi tai jotakin semmoista, jotta sitten naisia ikään kuin enemmän jotenkin sitä kautta aktivoitaisiin töihin. Ja itsellä sitten herää siinä kysymys siitä, että mitä sitten se pieni vauveli ja se pieni ihminen, joka siellä kasvaa ja lapset on niin erilaisia ja kuka kenelle missäkin iässä sopii päivähoitomuotoinen ja et cetera, ja tämmöisen ikään kuin sen kehittyvän lapsen näkökulma tässä koko keskustelussa, niin miten paljon niin kun olette jotenkin itse törmännyt tämän kaltaiseen keskusteluun tai minkälaisia pohdintoja teillä on sen ympärillä tai oletteko te olleet asiaan perehtyneenä niin kun huolissanne tästä lapsen, kehittyvän lapsen näkökulmasta? Haluatko vastata sen? Tarkoitatko nyt niin kuin noin yleisesti, että siirretäänkö keskustelu perhepolitiikkaa vai niin kuin nimenomaan tässä ulkomaalaistaustaisilla naisilla erityisesti? Äh,
En tiedä, missä määrin tätä keskustelua niin kuin käydään yleiselläkin tasolla, mutta ainakin niissä pöydissä, missä puhutaan nimenomaan ulkomaalaistaustaisten naisten töihin saamisessa, niin tästä puhutaan hyvin paljon. No siis kyllähän se suomalaistaustaisillakin naisilla työllisyysaste on hyvin alhainen siellä alle 3-vuotiaiden äitien joukossa. Mutta sitten se kasvaa niin kuin siinä vaiheessa, kun nuori lapsi on yli 3-vuotias, niin sitten se on kuitenkin ollaan jo melkein 90% niin kuin niissä kuviossa näkyy, mitä mä näytin. Mutta että ulkomaalaistaustaisilla naisilla se ei niin kuin nouse sitten senkään jälkeen, vaikka lapset olisivat jo kouluiässä ja näin. Se on nimenomaan mun mielestä siinä, että juuri tämä yli 7-vuotiaat, että kun nuori lapsi on yli 7-vuotias, niin se ero on edelleen niin kuin tosi suuri. Niin. Ja se, mikä tässä keskustelussa ei nyt tullut esiin, mä ajattelin, että Liisalla olisi ollut niitä dioja, mutta ei ollutkaan, mutta että liittyy tähän niin kuin naisten, just tähän perheen äitien matalaan koulutukseen ja kielitaitoon ehkä nyt sitten niin kuin erityisesti, niin on myöskin tämä, että heidän niin kuin tähän koulutukseensa ja tämmöisen niin kuin voimaantumiseen panostaminen, niin se on niin kuin semmoinen panostus myös siihen seuraavaan sukupolveen, koska Liisalla on tosi hyviä kalvoja siitä, että miten tämä vanhempien koulutustausta on yhteydessä nuorten NEET-asteeseen ja koulupudokkuuteen. Ja kun me katsotaan niin kuin näitä lukuja, vaan niin kuin tällä lailla, että suomalaistaustaiset nuoret, ulkomaalaistaustaiset nuoret, me saadaan sellainen kuva, että ulkomaalaistaustaisten nuorten joukossa on enemmän tällaisia koulupudokkaita ja nuoria, jotka ei ole koulutuksessa ja jotka on työelämän ulkopuolella, joille ei ole jatkokoulutusta. Mutta sitten kun otetaan se, vakioidaan se vanhempien koulutustausta, eli katsotaan siis niitä suomalaisnuoria, joiden vanhemmilla on vain perusasteen koulutus, niin ne luvut ei eroa yhtään näistä ulkomaalaistaustaisista nuorista, joilla on perusasteen koulutus. Ja sitten jos me katsotaan näitä suomalaistaustaisia nuoria, joilla on korkea-asteen, joiden vanhemmilla on korkea-asteen koulutus, ja ulkomaalaistaustaisia nuoria, joilla on korkea-asteen koulutus, niin siinäkään on mitään eroa. Eli tavallaan se, mutta koska täällä ulkomaalaistaustaisissa niin kuin näissä kuvioissa näkyy, on paljon enemmän näitä ainoastaan niin kuin perusasteen suorittaneita, niin sen takia nämä ulkomaalaistaustaisten nuorten niin kuin nämä tämmöiset koulupudokasineet asteet niin kuin nousee korkeammiksi kuin suomalaisilla. Eli siinä mielessä just kyllä tämä, niin kuin tämä äitienkin, että emme voida vaan ajatella, että no, ne äidit haluaa olla kotona ja pitää huolta niistä lapsista, se on ihan hyvä, mutta jotta he voisivat pitää kunnolla huolta niistä lapsista ja osallistua, tukea näitä lapsia sitten koulunkäynnissä ja näin poispäin, niin he tarvitsevat myös siihen jotain apua. Tulee takarivisoni kanssa. Joo, kiitos tässä. Kommentti tähän niin kuin äitien kotokoulutukseen, että sehän on ollut myöskin ongelma tämä, että nämä vasta maahan tulleet äidit tai vanhemmat, yleensä äidit, jotka hoitaa lapsia kotona, niin heiltä saattaa mennä se kotoutumisaika, joka on se 3-5 vuotta saattaa mennä ohi. Ja kun he hoitaa lapsia kotona, eikä sitten sen lasten hoitojärjestelyjen takia sitten pääse sinne koulutukseen, niin nyt tähän on tulossa muutosta, muistaakseni jo ensi vuoden alusta, sillä tavalla, että kunnat saa nyt rahaa järjestää tämmöistä niin kuin kotivanhempien kotokoulutusta, joka on, se ei ole koko päivästä samalla tavalla kuin tämä varsinainen kotokoulutus, vaan muistaakseni noin 20 tuntia viikossa. Siinä se rahoitus ei tosin niin kuin kata nyt sitä niitä lastenhoitojärjestelyjä, että siinä niin kuin kunta joutuisi sit, niin kuin satsaamaan niin kuin omalta osaltansa sit siihen niin kuin lastenhoidon järjestämiseen siksi aikaa, kun se äiti on siellä tai vanhempi on siellä koulutuksessa. Mutta tämmöinen tavallaan niin kuin välimuoto tulee nyt, että voi olla kotona hoitaa lapsia, mutta silti voi oppia kieltä tämmöisessä tavallaan niin kuin osapäiväisessä kotokoulutuksessa. Niin tällainen parannus on nyt tulossa. Sitten toinen hyvä parannus, mikä mun mielestä on kanssa menossa, onko se nyt hallituksen esityksenä tai suunnilleen näin, joku voi korjata, mutta siis tämä perusopetuksen laajentaminen aikuisväestölle, hirveän niin kuin hyvä uudistus, toivotaan, että menee läpi, koska juuri tässä äitiporukassa on paljon niitä, joilla ei ole edes sitä perusasteen koulutusta tehtynä, niin jotta sitten ikään kuin jossain vaiheessa pääsisi sitten vaikka sinne toiseen asteen koulutuksen, niin ensin pitäisi saada se perusopetusoikeus siihen. Hyvä. Sitten oli vielä viimeinen kysymys. Joo, kiitos kiinnostavista puheenvuoroista. Miia Luhtasaari, oikeusministeristä uudemman kerran. Tässä on hyvin paljon nyt tietenkin tilastollista tietoa on ollut helpompi kerätä tästä yksilöiden puolesta siihen, että mikä vaikuttaa työllistymiseen ja kotoäitiyteen ja tällaisesta, että on hyvin paljon sitä kielitaitoa ja koulutustaustaa, mutta mä olen jäänyt kaipaamaan sellaista yhteiskunnallista, rakenteellista
työllisyyteen vaikuttavaa ulottuvuutta tähän keskusteluun, koska kuitenkin ne rakenteelliset esteet ja esimerkiksi työnantajien valmius ottaa ulkomaalaistaustaisia työntekijöitä vaikuttaa hyvin paljon siihen työllistymiseen. Itse olen nähnyt hyvin läheltä turhautuneita yrityksiä työllistyä Suomesta ja lopulta lähdetään maasta sen takia, että ei vaan niin kuin satojen hakemusten jälkeen edes irtoa työ, niin kuin haastattelua. Että tämä on yksi asia, mikä tästä niin kuin keskustelusta on puuttunut ihan kokonaan. Haluatteko kommentoida lyhyesti? No siis tosi hyvä kommentti ja meidänkin aineistossa ei nyt ollut niitä tässä näin, mutta näitä niin kuin syrjätä kysymyksiä ja niin kuin epäoikeudenmukaista kohtelua, niin aina vähän ryhmästä riippuen, mutta semmoinen 10-15% ulkomaalaistaustaisesta väestöstä niin on tätä kohdannut ja tietysti niin kuin on tosi ongelmallista. Hyvä, kiitoksia. Sitten kiitämme Tilastokeskusta ja kyllä aivan.